Heipä hei aurinkoisesta Helsingistä, ja kuten oli toivottu, niin minä olen lähdössä nyt eeppiselle Eurooppa-reissulle junilla. Ja tosiaan ensin Helsingistä Tukholmaan ja sitten sieltä on junat, joissa on vaihto Kööpenhaminassa ja Hampurissa ja sieltä Berliiniin. Ja sitten Berliinissä, kun mä oon ollut jonkun aikaa, niin mä siirryn sieltä Brnoon tsekkeihin, ja näistä kaikista tulee jonkin asteista videota, sitten mä lennän takaisin Viinin kautta. Mutta ensimmäinen etappi matkaamme on erittäin eksoottinen. Näette ehkä taustalla erittäin eksoottisen kaupunkikuvan ja junan. Nimittäin minun ensimmäinen varsinainen osa etappia on Pendolino-juna Helsingistä Turkuun. Oh, kuinka eksoottista ja jännittävää. Pendolino-junilla aikanaan oli paljon ongelmia Suomessa, koska ne on italialaisia junia ja Italiassa on hieman vähemmän lunta ja pakkasta kuin Suomessa. On niin vähän pohjoisessa ja tietysti vuorilla, mutta ne alun perin ei kauhean hyvin pärjännyt Suomessa, mutta sittemmin niitä on muokattu jo siis vuosikymmeniä sitten ja ne toimivat aika hyvin. Ja mun mielestä Pendolinot on ihan mukavia junia matkustaa, joskin penkit niissä on vielä epämukavampia kuin noissa moderneissa iiseissä. Kaikkien parhaat on vanhanaikaisissa pikajunissa, niitä menee vielä pohjoisessa ja ne on ehdottonta istuinten aatelia, mutta mä voin kuvitella, että niitä on myöskin tosi vaikeaa ja ärsyttävää puhdistaa, että sen takia ne on varmaan vaihtanut sitä. Mutta tästä lähtee matkaa. Mä dokumentoin matkaa sen, minkä ehdin pystyn. Mä en ole ihan varma, että kuinka paljon, mutta myöskään mä haluan näyttää semmoiselta idiotilta vlogaajalta, joka tunkee kameran kanssa mahdollisimman paskoihin väleihin, niin silleen harkinnan mukaan, mutta tervetuloa kyytiin tästä alkaa eeppinen matka Turkuun, tai siis Kupittaalle, koska Turkuun ei mene junaa Helsingistä tällä hetkellä ratatöiden takia. Täältä Suomesta Eurooppaan meno on aina vähän silleen hankalaa, koska me ollaan ihan käsittämättömässä kolossa, niin nyt täytyy hypätä laivaan ja mennä sillä Tukholmaan, koska no, periaatteessa voisi mennä Tornion kautta, mutta se kyllä lisäisi silleen niin kuin 2 lisää matkapäivää. Mutta tässä odotetaan, että päästään Botskiin. Botski ei näy nyt tässä kuvassa, mutta tämä oli hyvä siitä, että ei näy ketään muutakaan. Ja päästään. Ja näkee, että ollaan satamassa, joten seuraavaksi mitä eksoottisin myöskin tämä Helsinki-Tukholma-väli, jonka on itse asiassa mennyt vielä 2 kertaa elämässäni, niin ekaa kertaa mä olin 3, niin siitä ei ole ihan hirveästi tullut. Onneksi oikeassa elämässä se Botski on vähän isompi kuin tämä tässä, koska tähän ei oikein mahu. Nyt voimme todistetusti todeta, että olemme Turussa ja seuraavaksi on vuorossa meri. Merillä on kyllä ihan kiva käydä. On vähän luvattu merenkäyntiä, mutta toisaalta me ollaan tuolla vesirajan alapuolella, että ei siellä edes varmaan mitään merenkäyntiä tunne, niin kyllä kannattaa matkustaa halvasti. Sen nuo rekkatyypitkin tietää. Thank you.
lähtöön päästy ja en ollutkaan missään niinku autokannen alapuolella. Täällä ei itse asiassa ole autokannen alapuolella. Me ollaan itse asiassa aika korkealla, mikä toivotaan, että ei tule kauheasti merenkulkua, koska mä olen joskus vähän taipuvainen huonovointisuudelle, mutta no, tää on aika suojansa. Suojansa pätkä kuitenkin, niin. Ja nyt, kuten näkyy, on ainakin ihan peili tyyntä. Mutta itse asiassa tässä ei ole ihan hirveän pitkä aika ennen kuin täytyy herätä. Niin kello on vasta tulossa 10, mutta me ollaan Tukholmassa 06.30 Ruotsin aikaa, eli 05.30. Joten siis mä nukkumaan ja huomenna lisää junia. Junia! Todistettavasti Tukholma Central Station. Ja tästä alkaa toinen päivä, mikä on itse asiassa viimeinen päivä vähän aikaan, koska sitten tänään päästään jo Berliiniin asti. On se sinänsä kyllä. Tuntuu heti, että on enemmän Euroopassa, kun on päässyt tuolta Lahtien takaa, koska se tuntuu olevan näissä reissuissa aina se iso juttu, että koska Suomesta ei pääse suoraan oikein mitenkään. Ja nyt ollaan sieltä puolella, missä pääsee suoraan. Ensimmäinen juna kohta, se menee Köpikseen. Se on 4 tuntia 38 minuuttia. Ja ei olla ihan varmoja, että onko Malmössä vaihto, koska kuulemma usein on, vaikka ei periaatteessa pitäisi olla, joten sinne mennään. Tässä on meidän juna Kööpenhaminaan. Mä en tiedä näistä junista mitään, joten en voi sanoa mitään sen hienompaa, mutta kyytiin mennään joka tapauksessa. Sen kun jatkuu ja kyllä huomaa, että mitä etelämpää tulee, niin sitä kesäisempää alkaa olla. Oikeastaan ollaan tulossa Lundiin, eli ollaan aika niin kuin hyvinkin Etelä-Ruotsissa, niin täällä on ihan kesä. Meni keksiä väärään, kun Ruotsissa ne keksii kaiken ja täällä on aina kaikki paremmin, niin se aina menee. Me ollaan ihan huono. Ja siis täällä, mikä luottamus kanssaihmiseen? Lippuja ei ole tarkastettu missään kohtaa. Tämä on kallis matka, mutta no, toisaalta tämä on ihan turvoksissa ja kaikilla pitää olla paikkalippu, että jos täällä tulisi jotain tappelua paikoista, niin siitä sä varmaan huomaisi, jos joku on sille, että ei ole. No kylläpä se nyt meneekin. Kyllä sit varmaan huomaa, jos ei ole asianmukaisesti
mukana. Mutta seuraavaksi Lundin jälkeen tulee Malmö. Ja sitten pääsemme legendaarista siltaa pitkin. Siitä sillasta on tehty sarjakin. Sen nimi on Silta. Ja se sijoittuu tunneliin. Mä varastin sen viestin. Vitsin tuosta vierestä. Malmön asema on tunnelissa, joten mä en näe mun ikkunasta muuta kuin seinän, mutta seinälle on heijastettu tämmönen videotaideteos junamatkasta, mikä on sinänsä hieno, mutta tietysti toisaalta vähän hassu, koska jos on täällä, niin sitten luultavasti tekee jo junamatkaa. Siinä oli silta. Nyt olemme Tanskassa. Sitä tietää olevansa Tanskassa, kun on ihan sikana polkupyöriä joka paikassa. Tää on oikeasti pyöräily. City. En ole koskaan käynyt Amsterdamissa, mutta tää ilmeisesti vetää vertoja. Ja mulla tulee koko ajan sormi tohon eteen, koska mä pidän tätä puhelinta silleen, että mä peitän noi takakamerat, niin jengi ei luule, että mä kuvaan niitä. Mut siis mä tykkään Köpiksestä oikeesti aika paljon. Mä en oo viettänyt täällä kauheesti aikaa, mut semmosen vajaan viikon kerran. Ja mä tykkään erityisesti tästä juna-asemasta. Mä tykkään tosta steampunk-kellosta, josta mä otan kohta vähän lämpeäkin kuvaa. Ja mä tykkään siitä, että tää on niinku semmonen... Tää on semmonen niinku ihmisläheinen kaupunki jotenkin tuntuu. En mä tiedä, onko se sitten oikeesti, jos täällä asuisi. Mutta juna-asema on yksi mun suosikkipaikkoja. Ja näytän kohta kelloa ja sisätiloja vähän enemmän. Tuossa on toi neonvalokello. Ja viimeksi kun mä olin täällä, niin se oli pysähtyneenä ja näytti ihan mitä sattuu. Mutta nyt se on ihan oikeassa ajassa ja näyttää toimivan. Siinä vaihtui äsken minuutti. Mä en nyt ehkä odota sitä puolta minuuttia, että mä saisin taltioitua sen, että se vaihtuu uudestaan. Mutta tollanen se on, ja no tosielämässä se toki ei välty, tai siis välky, mutta hieno se on.
On ne hulluja ne tanskalaiset. Ensin ne menee kyytiin ja sitten ne kiljuu. Ja tässä juna-asemassakin on ihan omanlaisensa meininki. Tietysti täällä on tämmösiä ylikansallisia systeemejä, mutta tää idylli, kun tänne tulee sisään, niin on Helsingin rautatieasemakin ihan hieno, mutta on tää kyllä ihan omaa luokkaansa. Tällainen kunnon vanhanaikainen halli. Huomaa, että on mantereen jo puolella niin kuin oikeasti arkkitehtuurista ja sellaisesta. Ne ei huutanut mulle, älkää pelätkö. Seuraavastakaan junasta ei voi sanoa mitään. En tunne tapausta yhtään, mutta tällä mennään Hampuriin. Sinne vaan. Mutta maisemat on aika hienoja. Mutta täytyy sanoa, että kyllä tää niinku
että 4.5 tunnin junamatka on tuntunut tosi paljon pidemmältä kuin se 5 tunnin 15 minuutin junamatka aikaisemmin. Ja tätä on vielä 2 tuntia jäljellä. Ladies and gentlemen, in a few minutes this train arrives to Palbo, exit on the left side in the direction of the train. Here in Palbo there will also be a crew change, Deutsche Bahn crew will arrive and continue with you to Schleswig and Hamburg. So please have your tickets ready nearby for inspection to the German staff. For the DSB staff, I would like to thank you for today and wish you a good journey towards Schleswig and Hamburg. Min damer og herrer, næste station det bliver Palbo, og der bliver udstilling i togets venstre side. Her i Padborg har vi personaleudskiftning, og Deutsche Bahns personale fortsætter rejsen mod Schleswig og Hamburg. I må gerne have jeres billetter klar til fremvisning til det tyske personale. For os her fra DSB, der ønsker vi tak for denne gang, og ønsker jer en god tur videre mod Hamburg. Ehkä asia muuttuu sitten, kun saadaan saksalainen porukka tässä, mutta täytyy näyttää uudestaan lippua, onhan sekin vähän. Se oli siis vitsi, että varmaan sit kun tullaan Saksan puolelle, niin on tosi kunnollista ja ilma vaihtuu ja kaikkea. Kun tultiin Saksan puolelle, ne laittoi ilmastoinnin päälle ja täällä on ollut paljon mukavampaa sen jälkeen. Ja siis mielenkiintoista oli, että niin enää Saksan puolella, kun on ylittänyt rajan, niin ei tarkistanut ollenkaan henkilöpapereita. Kööpenhaminan päällä ne tarkisti, mutta tietysti ne tietää, että se on jo tarkistettu, mutta tota... Tanskalaiset olikin byrokraattisempia kuin saksalaiset. Mainosta mukaillakseen. Menkää Tallinnaan, Hampuri on remontissa. Hampurin julkisivuremppa, tai siis päärautatieaseman julkisivuremppa nyt vähän häiritsee tätä projektia, mutta olemme Hampurissa. Mä ajattelin, että niinku 9 aikaa tänään mä alan olla aika kypsä siihen, että monet, mä en halua enää olla junassa. 7 aikaa, kun oli vielä 2 tuntia tuota edellistä junaa jäljellä, niin alkoi olla semmonen. Siis juna oli vähän epämukavampi, mutta tietysti kun on ollut jo koko päivän junassa, niin alkoi olla vähän... Se 5 tuntia 15 minuuttia meni tosi nopeasti. Tää toka tuntui tosi pitkältä. Seuraava on vaan 2 tuntia. Me ollaan siis yhteensä 12 tuntia junassa tänään, mutta 18 tunnin aikana. Eli nyt meillä on taas pari tuntia täällä, mikä on äärimmäisen mukavaa. Mulla on lentosukat, jos mä en ole maininnut. Ehdottomasti tosi hyvä idea, että on lentosukat, koska vaikka ei lennä, niin kun istuu pitkän ajan, mun jalat tuntuu ihan freeseiltä, vaikka mä oon istunut koko päivän. Tietysti on ollut hyvä, että pääsee jalottelemaan, junas pääsee vähän kävelemään, mutta esimerkiksi toi äskeinen juna, toi Deutsche Bahnin juna, niin eihän se ollut niinku... Ei siinä ollut niinku mitään, ei siellä ollut ravintolavaunua, ei siellä ollut mitään. Se oli itse asiassa hauska, siinä Ruotsin junassa oli, niinku, kun siellä näkee, että mitä palveluita junassa on. Ja siellä oli hillitön lista, niin kuin meillä on, ja ykkösluokka ja kakkosluokka, ja vanhoitohuone, ja Velanit ja muut. Ja tässä toisessa junassa oli
junan palvelut. Ykkös- ja kakkosluokka. ei, mutta siis meni ihan mukavasti ja se oli kuitenkin... kyllä meni tota... Silleen meni ihan hyvin. Ja oli isot ikkunat, mikä oli ihan mukava ja saatiin usein kivaa videota. Mutta kieltämättä koko ajan vähemmän ja vähemmän sitä tulee otettua kuvaa ja videota, koska no... Te olette nähnyt nyt sen jo sen pointin. Joten... Hei! Tässä ollaan nyt pari tuntia täällä. Alkaa jo ilta hämärtämään. Ja seuraavaksi Hampurista Berliini. Niin tosiaan julkisivuremman lisäksi voi... Tämmöinen on Hampuri. Tuolla lukee Hamburgs jotain. Niin tiedätte, että en valehtele. Mun olisi kannattanut tehdä se äskeinen video tältä puolelta, joka ei ole remontissa, mutta no... Seuraavalla kerralla, kun mä oon Hampurissa. ICE-juna. Näistä mä osaisin sanoakin jotain, mutta mä oon niin väsynyt, että mä jaksan. Mutta nämä on hyvin pitkälti Saksan runkolinja. Siellä on pimeätä. Siellä on ollut vaan... Ikkunasta on näkynyt vaan heijastuksia ja... Ja... Minä. Ja se ei ole koskaan miellyttävää katsottavaa. Mutta... Tää oli 2 tuntia aika... Epä... Mutta ei niinku silleen... Meni aika omalla painollaan kaiken ton jälkeen. Joskin tota... yhtäkkiä meille tuli tota... Kuulutus, että tää... Juna ei meekään pääteasemalle, vaan se jättää meidät... Berliinin... päärautatieasemalle Südkreuzin sijaan. Siinä oli vahvistus sille asialle. No niin, nyt se antoi mun puhua. Mut joo. Tota, mainittavaa tässä on, että ICE on tosi mukava juna, sekin. Ja vessat oli ihan törkeen isot ollakseen junavessoja ja niitä oli 2 vierekkäin. Ihan mieletöntä. Mutta joo, ulkona ei tosiaan on näkynyt nyt oikeastaan enää mitään. Ja olihan tämä 18 tuntia aikamoinen läjäys, joten... Joten... Tältä erää tässä tähän 18 tuntia tien päällä alkaa olla aika väsynyt olo. Vielä täytyy tunnin verran mennä paikallisliikenteessä, että päästään meidän yöpaikkaan. Mutta tota, se ei tarvi istua. Ja tosiaan oli tosi hyvä, että oli niin kuin välipysähdyksiä ja jalotteluja ja sellaisia. Koska näissä junamatkoissa ei ole mitään taukoja. Toisten kuin Suomessa joskus saattaa olla niin vartti jossain Tampereella tai semmosessa, niin tässä ei ollut mitään. Nämä oli ihan non-stop. Mutta kiitos seurasta. Tässä oli tämä väli. Seuraava väli on sitten joku toinen väli. Heipä hei.